EY on kansainvälinen asiantuntijaorganisaatio, joka auttaa asiakkaitaan hyvin erinäköisissä ongelmissa ja aina sen asiakkaan vaatimalla tavalla. No, EY tunnetaan oikeastaan tilintarkastustoimistona, mutta se ei ole pelkästään sitä. Meillä on lakineuvontaa, meillä on liikkeenjohdon konsultointia, tilintarkastusta, veroneuvontaa, yritysjärjestelyjä. EY oli mun näkemyksen mukaan näissä yritysjärjestelyissä ja kaupoissa niin oikeastaan johtava tekijä tällä hetkellä markkinoilla. Joten täällä oli selvästi parhaat uramahdollisuudet, mutta myös isoimmat ja mielenkiintoisimmat keissit tarjolla. I was looking for an employer who will give me the opportunity to be in the driver's seat for my career. And I feel that EY can really do that. Tämä EY on aika mukava työyhteisö. Täällä on niin kuin jollain tavalla samanhenkistä porukkaa, mutta toisaalta myös sitten todella arvostettuja kokeneita asiantuntijoita ja sitten sopivassa määrin myös nuorempia innostavia persoonia. Oman asiantuntijuuden kasvattaminen EY:llä onnistuu ennen kaikkea osallistumalla sektorikohtaiseen koulutukseen ja toimintaan, mitä meillä on nykypäivänä paljon, sekä meillä on myös tiimien sisäistä koulutusta. I think what makes EY a successful company is its client centricity and focus on excellence. We take our clients on a journey and we are 100% dedicated to making sure it's a successful one. Urallani on monta kohokohtaa, niitä on ollut paljon, mutta aina varmaan samalla kaavalla se menee. On haastava asiakasprojekti, lähdetään tekemään sitä ja siinä kohtaa, kun projekti valmistuu ja huomataan, että se onnistuu, asiakas on tyytyväinen ja kiittelee lopputuloksesta, se on aina se kohokohta. Meillä on semmoinen tyyli ollut nuorten asiantuntijoiden ohjaamisessa, että oikeastaan heti ekasta päivästä alkaen saa hirveän paljon vastuuta, pääsee heti asiakkaiden kanssa tekemisiin ja ei mitenkään pidätellä sen kanssa, että ei pääsisi niihin vaikeampiin keisseihin mukaan, vaan heti oikeastaan pääsee sinne eturintamaan ja kokeilemaan sitä, miten se oma osaaminen toimii. Nuorempien asiantuntijoiden ohjaamisessa parasta on se, kun näkee, miten innostuneita he ovat, miten heillä on halu kasvaa ja kehittyä. Ja sitten vuotta kahta myöhemmin, kun näkee, miten he ovat kasvaneet ja heistä on tullut ei enää nuorempia, vaan vanhempia nuoria asiantuntijoita. Mielestäni jokaista asiantuntijaa kehittää se, että he saavat olla päivittäin tekemisissä nuorempien asiantuntijoiden kanssa ja katsella asioita ehkä monelta eri kantilta, ei pelkästään siltä omalta 20 vuotta kokemusta takana olevalta näkökulmaltaan. The slogan building a better working world, I think really sums up what EY stands for. It's focus on excellence, it's focus on its clients, and it's focus on the people who work at EY. We thrive in working with our clients and we do it with purpose, passion and education. Täällä olevan työntekijän on hyvä olla valmis aina tarttumaan uusiin haasteisiin, eli aina valmiina, kuten partiolainen on hyvä motto, ja innostumaan ja kiinnostumaan uusista asioista, se on kaikkein tärkeintä.